No niin, meillä on tässä tiukka tunnin mittainen vaaliväittely, ja tässä on vasemman puolella Eijaterin Saarinen Vuosaaren kokoomuksesta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ja oikealla Pertti Villo Vuosaaren perussuomalaista. Terve. Joo, terve ja hyvää iltaa munkin puolella. Jos me aloitetaan juttu sillä tavalla, että Eijaterhen, sä pystyt varmaan kertomaan naisena päästä aloittamaan, niin jos saisi minuutin mittaisen esittelyn, että mikä sulla on tärkeää ja että mitä sulle kuuluu? No hei, eli hyvää kuuluu, olen ehdokkaana, teen paljasta kaikkia ja ajan tällä hetkellä asia, että haluaisin Vuosaareen terveysaseman oman tai ainakin parantaa terveyspalveluita. Se on toinen asia, mitä haluan, että Helsinkiin ei tule ruuhkamaksuja ja sitten yleensä parantaa palvelujen laatua Vuosaaressa. Okei. Sä oot ehdokkaana Helsingissä, millä numerolla? 262. Ja Pertti, ole hyvä. Joo, sanotaan, että näissä on hyvin helppo peesata, kun katsoo nyt kaikkien puolueiden asioita. Kaikilla puolueilla on vähän samat tavoitteet ja ne on ihan oikeat tavoitteet kaikki. Nyt on vaan kysymys se, että kuka lunastaa ne sitten ne tavoitteet, missä kaikki puhuu. Eli nämä peruspalvelut, asumisen kalleus, vanhukset, nuoret syrjäytyneet. Kaikki me ollaan näistä huolissa. Se ero on vaan, että jollain on ollut valta hoitaa näitä asioita, niin ne on jostain syystä jäänyt hoitamatta. Ja nyt kaikki haluaa taas samoja asioita. Pertti, sä oot ehdokas Helsingissä. Millä numero on? 707. Joo. Meillä on ollut Facebookissa, otan yleiskysymystä kohtapuoliin. Niin mä ajattelin, että onko tämä nyt ihan kolmen koplan keskustelu vai, koska se ei kuulu tonne ollenkaan. Valitettavasti nämä on fasiliteetit. Ettekö voi siirtyä tähän näin esimerkiksi, niin me kuultaisiin kaikki. Mistä keskustelette? Tuonne ei kuulu ollenkaan. Se pitää mennä just ravitsemisopinnot syy tuolla. Niin joo. Joo, ei kuulu mitään tuonne. Joo, se on totta, kun se syvä, että kaikki kuulisi täältäkin. Me jatketaan nyt tässä näin, koska meillä on kuitenkin niin live-stream internetin niin, ja videot. Niin, pahoittelen, jos pyritään puhumaan kovalla äänellä. Eli meillä on tässä ollut Facebookissa niin Vuosaaren ryhmässä keskustelua kanssa. Tässä tuli sellainen jännä kysymys alkuun, että mikä on teidän mielestänne, jos teitte itse tuu valituksi, niin mikä on teidän mielestä paras ehdokas? Ja Pertti, ole hyvä, voit aloittaa. Paras ehdokas, niin se nyt riippuu mihin tehtävään. Sanotaan, että en mä uskaltaisi suoralta kädeltä sanoa kukaan se. Tässä on niin kuin monta ihmistä ja jokaisella on tämmöinen erityisosaaminen. En tiedä yhtään ihmistä, joka hallitsisi kaikesta kaikkea. Ja se on tässä niin kuin se ongelma. Se tarvitaan useampia päättäjiä. Terve, se oli sama kysymys. Kiitos. Eli minun mielestäni oikeastaan kaikki kokoomuslaiset ehdokkaat ovat hyviä. Right. Selvä. Siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen. Tämä oli kysymys Jussi Salperilta. Saisiko mä siirtyä tännekin? Siirrytään tuossa ensimmäisen vartin kuluttua. Me pitää silloin pitää tauko joka tapauksessa. Eli Jussi Salperilta oli tämä kysymys. Ja sitten kysytään sitten se rantametsäkysymys niin kuin ensimmäisenä pois alta. Että Terhen, mitä mieltä olet? Pitäisikö rantametsästä rakentaa Vuosaaressa? Mielestäni ei pidä, ja samaahan päätös on tehnyt, Vuosaaren kokoomus on tehnyt saman päätöksen 2010 alkuvuodesta. Mutta meillä kokoomuksessa on tästä eriäviä mielipiteitä. Oma mielipiteeni on, että ei pidä rakentaa. Se oli selkeä. Ja Pertti, mitäs sulla? Pitääkö rantametsästä rakentaa? No sanotaan, että se mitä tässä nyt 91 asti on asunut täällä Vuosaaressa, niin muun muassa on ollut Vuosaariseura siitä, että niin kyllä ne on katsottu nämä ulkoilualueet ja rannat, että ne pitää olla asukkaiden käytössä, Mustavuoret ja nämä luonnonsuojelualueet. Ja niistä kannan erittäin suurta huolta, kun painetta on koko ajan rakentaa. Right. Siirrytään, no siinä on selkeät kannan ollut kummaltakin, että siirrytään seuraavaan keskusteluaiheeseen, joka on asuintalojen turvallisuus. Ja asuintalojen turvallisuudesta, Pertti, sinä nostit tämän kysymyksen, onko tämä sinulle tärkeä asia? No se on mulla oikeastaan niin kuin ykkösasia ja pelkästään senkin takia, että en ole nähnyt kenenkään muun ehdokkaan puhuvan asuintalojen turvallisuudesta.
arkiturvallisuudesta kyllä, joka on paljon paljon muuta kuin asuintalojen turvallisuus, ja niitä ei tulisi sotkea. Joo. Ja johtuen ihan yksinkertaisesti siitä syystä, kun Helsinki tekee säästöjä, niin myöskin turvallisuutta tingitään sillä lailla, että tässä tapauksessa se näkyy sillä lailla, kun Helsingin kaupunki siirtää vastuuta pelastuslaitokselle ja pelastuslaitos siirtää vastuuta kiinteistöyhtiölle, mutta kun ei siirretä euroja eikä rahoja, pelastuslaitos ei pysty vastaamaan näihin kiinteistön turvallisuudesta. Itse täytyy myöntää, että olen kuullut yhteen näihin, jotka ei ole kauheasti perehtynyt tähän asuinturvallisuuteen, mutta tietenkin se on tärkeä asia. En osaa sanoa nyt, että mitä Pertti Villo tällä tarkoitti, mutta itse mietin asuinturvallisuuden niin, että ympäristö siinä, missä asutaan, pitää olla turvallinen. Siihen vaikuttaa valaistus ja vartiointi ja yleensä tällaiset asiat. Ja ne on sellaisia, mistä pitäisi huolehtia. Joo, mä lähinnä nyt tarkoitin ihan oikeasti, siis on olemassa niin sanottu pelastustoimilaki, joka lähtee siitä, että yhtiön hallitus vastaa yhtiöstä ja siellä olevista asukkaista. Ja valitettavasti hirveän harvalla edes tietoa tästä asiasta. Ja olen muun muassa nimetty Helsingin kaupungin aravavuokratalojen turvallisuuskoordinaattoriksi. Sieltä on ymmärretty asian tärkeys ja kierrän näitä yhtiöitä nyt. Olen tosissaan huolissani, että edes tämä lakisääteinen taso arvoissa yhtiöissä, niin siihen yltetään. Ja minulta on tullut paljon kysymään ihmiset, kun oikeasti on pallo hukas koko asia. Ja laki on ollut kauan voimassa. Joo, no se täytyy myöntää, koska itse olen ollut parissa taloyhtiössä hallituksessa. Ja siellä on tiedetty tämä, että tämmöinen täytyisi hoitaa, mutta ei ole saatu ketään asukkaista hoitamaan sitä asiaa. Et sen takia tuo laki on aika vaikea varmaan toteuttaa. Okei, tässä tuli kannatus tästä, niin mennään seuraavaan sitten perheenittoon. Esiin nostamaan kysymykseen, joka on yrittäjyys. Ja Terhe, sä kysyt sillä tavalla, että pitäisikö kaupungin tukea yrittäjyyttä? Mitä meitä sä olisit? Ilman muuta täytyisi tukea. Ainakin jos ei nyt tueta, niin ei ainakaan laiteta esteitä turhaa tälle yrittämiselle. Että Vuosaaressakin on sellaisia yrittäjiä, jos se näkee, että kaupunki lähtee suoraan kilpailemaan tämän yrittäjän kanssa. Ja jos on joku pienyrittäjä, joka yrittää sitten suurta kaupunkia vastaan kilpailla, niin siinä käy yleensä aika huonosti. Että kyllä tämmöisiä pieniä yrittäjiä, joissa on 1 tai 5 tai maksimissaan 10-20 työntekijää, niin kyllä niiden toimintaa pitäisi tukea niin, että mietitään, minkälaisia päätöksiä tehdään. Mun on helppo lähteä tähän niin tukemaan ihan sillä. Mä oon paljasjalkainen Helsinki. Ja mä katson, miten tätä Helsinkiä on nyt hoidettu. Täältä on lähty Airamit, Koffit, kaikki lähtenyt Vantaaseen, lähti ruokatalo HK, missä minäkin olin töissä. Niin kyllä Helsinki on hinnoitellut itsensä ihan. Tämä asia tulee olemaan erittäin tärkeänä sen takia, että nämä niin sanotut valmiit isot työpaikat, ne tulee entisestään vähenemään. Ja pienyrittäjyys on se, että tavallaan se perinteinen tehdastyöläinen duunari tulee olemaan tulevaisuudessa pienyrittäjä. Ja olen sen takia huolissaan pienyrittäjistä. Niitä ei näy SAK:n neuvottelupöydässä, kun palkoista sovitaan, vaikka niiden osuus alkaa olla jo isompi kuin näiden valmiiden yrittäjien. Joo, mitäs Terhe, pitäisikö yrittäjät saada SAK:n kanssa neuvottelemaan? Kyllä mun mielestä se olisi ihan aiheellista, koska nythän tehdään kaiken näköisiä lakeja ja asetetaan vaatimuksia yrittäjille, jotka niin kuin sopii hyvin, että isommat yritykset niitä noudattaa, ja mitkä on todella vaikeita noudattaa pienissä yrityksissä. Joo, siis sanotaan näin, että minulla on tullut sellaisia viestejä pienyrittäjiltä. Se on tehty täällä Suomessa niin vaikeaksi, että monetkin niin kun haluaisi yrittää, niin pelkää kutoa näistä sosiaaliturvasta pois ja ei uskalla yrittää. Se vaan on näin. Ja nyt pitäisi niin kun oikeasti ottaa se lusikka kauniiseen käteen ja lähteä sitä miettimään, miten ne saadaan niitä madallettua yrittämisen ja sitä kautta vähemmän paperisoppaa ja yksinkertaisempaa yrittämistä. Ja riskittämättä yrittäjän pitäisi saada samanlaista turvaa kuin ihan muutkin työntekijät. Ottaisi vielä kommentit tähän kummaltakin. Terhe, pitäisikö yrittäjä olla sosiaaliturva? Kyllä pitäisi olla, koska sehän, niin kuin, jos yrittäjä sairastuu, hänellä on aika vaikea saada mitään, jäädä edes sairaslomaa pitämään.
mulla on lähipomaisessa lähipiirissä niin ihminen, joka on 40 vuotta ollut yrittäjänä ja on pitänyt koko tämän 40 vuoden aikana viikon kesälomaa ja joulun aikaa muutaman päivän lomaa. Eli 40 vuotta toiminut pelkästään tämmöisten lyhyiden lomien jaksossa ja elättänyt koko ikänsä tällä yksityisyrittäjänä. Ei ole saanut koskaan mitään tukea kaupungilta, ei valtiolta, maksaa veroja. Kyllähän tämmöiseen asiaan pitäisi jollain tapaa saada tukea. Ja jos mietitään nykypäivänä, että entistä enemmän nuoret ihmiset eivät enää löydä työpaikkoja, heille jää ainoaksi vaihtoehdoksi syrjäytyä tai lähteä yrittäjäksi. Ja sen takia sitä yrittämistä pitäisi tukea sekä kaupungin että valtion toimesta. Joo, en halua noita samoja toistaa, että mun mielestä se on siinä kiteytettynä, että pienyrittäjälle pitäisi oikeasti ymmärtää se asema, mikä on, että se on tulevaisuuden duunari kuin pienyrittäjä, se vaan menee näin. Niin tässä hirveästi vastakkainasettelu tulee, mutta tässä olisi siirrytään seuraavaan aiheeseen, joka on lähipalvelut. Ja sä Pertti, nostin itse tämän esiin, niin kerro, avaa pikkasen, mitä sä tarkoitat näin? No me tarkoitan sitä ja olen vahvasti niin kuin sitä mieltä, että niin kuin monet muutkin asiat päätöksenteossa puhutaan toista ja eikä nähdä sitä realiteettia, mitä nyt tapahtuu. Samaan aikaan, kun ikäihmisten määrä lisääntyy räjähdysmäisesti vuodesta 2005 on näin tehty, samaan aikaan esimerkiksi kaupungilla näitä palvelutaloja, kunnan omia palvelutaloja ajetaan alas ja tehdään yksityiselle sektorille tilaa. Ja näin väitän, että myös näiden ihmisten asuminen tulee entistä kalliimmaksi. Eli Helsingissä tulee olemaan niin, että ne, keillä on rahaa, niin niille ei ole hätää, mutta ne, keillä eurot loppuu, niillä tulee olemaan. Joo, terve. Mitäs vastaat? No, tämä on yksi minunkin läheinen asia. Itselläni vanhemmat on todella tosi kuolleet, mutta minulla on läheinen täti, joka käy Helsingissä luonani melkein joka kuukausi. Hän asui Nokialla ja vaikka Helsingissä nämä asiat ovat erittäin pahalla tolalla, mutta samanlaiset ongelmat on Nokialla ja sen takia niin ajan huolta siitä, että ihminen, tietenkin jokaisen pitäisi saada asua kotonaan niin kauan aikaa kuin siihen kykenee ja sitä pitäisi tukea kaupungille. Mutta kun tulee se eteen, että ei enää pysty asua kotona, niin silloin pitäisi olla turvallinen paikka palvelutaloon, mitä Pettikin tässä mainitsi. Palvelutalot on sellaisia, mitä pitäisi olla enemmän. Ja tällä hetkellä 50% työssä käyvistä ihmisistä eivät enää käy töissä, niin 50% näistä, niin kun tämä huoltosuhde on 50%, 15 vuoden päästä se tulee olemaan 75%. Eli tämä tilanne tulee kärjistymään entisestään. No nyt vastataan nyt tätä kummaltakin sellainen yllätyskysymys, tämä on Ninja-kysymys. Mitäs mieltä olet tästä hoitajanormista 0,7? Onko siinä järkeä? Pertti saa aloittaa. No, minun mielestä se on niin kuin hämäävää sillä lailla, että jos me mennään ihan sama, aina kun puhutaan minimistä, niin se ei välttämättä riitä todelliseen tilanteeseen. Tilanteet on erilaisia. Ja niin kuin tässä on sanottu, että pelätään, että kun tehdään väkisin jotain normia, niin sitten se voi olla kotihoito, jos esimerkiksi pois, että resurssit ei riitä. Et tässä on tämmöinen vaara, että jos ei näitä niin kuin mietitä loppuun. Joo. Mutta nämä on semmoisia asioita, missä ollaan erittäin tarkkana ja mulla tulee tämä vanhukset mieleen, niin sanotaan näin, että mä oon ollut paljon vanhusten taas tekemisissä muutenkin kuin vaalikiertueessa, vaan mä oon semmoisessa toiminnassa mukana, että mä myös vaalien jälkeenkin niin pidän pintaan siis näistä ihmisistä kannan huolta ja olen niiden kanssa tekemisissä. Niin se on mun mielestä aika raju, kun esimerkiksi mä kävin tuolla Pohjois-Saakan palvelutalossa. 4 vuotta sitten mä kysyin vanhuksilta, mikä teitä huolestuttaa täällä? Ja arvatkaa, mitä mulle vastattiin 4 vuotta sitten. Meitä huolestuttaa se epävarma elämä, emme tiedä saammeko täällä asua enää ensi vuonna. Mutta arvatkaa, mikä se oli tänä vuonna. He sanoivat näin. Suomessa pidetään parempaa huolta ulkomaalaisista kuin omista vanhuksista. Tämä oli heidän viestinsä.
No niin. Mielestä, jos näin ajatellaan, se on jo vakava. No niin, Terhe, pitäisi 0,7. Sillä kolmat laskee. Ei, mä oon ihan tässä sama asia, mitä on, koska tämä 0,7%, niin sehän nyt, sitä nyt ajettiin takaa näissä laitoshoidossa, sairaaloissa ja muualla olevia. Ja se pitää niin kuin kokonaisuus miettiä, koska paljon on vanhuksia, jotka asuu kotona tai palvelutaloissa, niin ei voida lähteä niin kuin ihan suoraan tämmöistä lakia toteuttamaan. Se täytyy miettiä kokonaisuus ennen kuin se, että asia on hyvä, mutta sitä ei voida ihan näin suin päin toteuttaa. Okei, ja nyt pistetään kameralla stoppi, otetaan tekninen tauko. Yleisölle kysymys. Haluatteko, että me siirrymme tänne kuulusolman paremmin? Eli pistä stoppia ja siirrytään tavaroita.